Eloveen, annos pikapuuro. Eloveena, annos pikapyyrö. Eloveena, vitun akkapyyrö. Eloveena, vitun blondipuuro. Huomenta taas täältä ja kello on tuossa vaille 7 aamulla. Tiedän taas takkoa, kun hyvin on varannut lämpöä tämä, että ihan kuuma on. Kuuma, mutta nyt ylläpidetään sitä lämpöä. Joka päivä lämmitetään pikkusen, kun on kovaa pakkana. Ja sitä pitäisi muuten, niin vaikka ei joskaan pakkana, niin aina pikkusen joka päivä lämmättä, niin se pysyy sillä yllä. Yllä tuo lämpö. Se 2-4 on nyt 2-5 sisällä. Preikolla. Tässäkään on preikollahan on musta pyörätte aamukahvit tuossa. Siitäpä se lähtee sitten päivä tuossa liikenteessä. Vähän on mennyt semmoista flunsan poikasta olla nyt aika kovat flunsat liikkeelle. Vähän joka paikassa ollut, niin minä tuossa vähän roppia ottanut, että ei pääse nyt ihan sillan puremma, mutta jokkainen vähän tuntuu olevan sillä sun tiellä kippenä, mutta toivottavasti nyt tulee pahemmin pura. Pääse puraa. Siinähän sitä on nyt sitä kuivaa nappua. Kyllä ne välillä, kun niitä kun lukkee aina niitä tietäjien kommenttia, niin ei siinä voi sanoa, että No mitä sanoo Bruno? Niin. Brunokki ihmettelee, että mitä vittua nyt. Mutta ei tässä tämän kummosempia. Jatko tässä aamu touhuja ja näin.